Moi, tervetuloa seuraamaan taas juurrutusta tänne autiotorpalle. Tänään me katsotaan hiukan tää torpan puuhella ja ruvetaan kunnostamaan sitä. Täältä löytyy nimittäin tällainen kaunotar, joka on Leino-merkkinen. Leino-liesi numero 1. Ja Salossa valmistettu. Se vaikuttaa ihan ehjältä. Pinta on aika pahassa kunnossa. Mä oon pikkusen aloittanut jo sen kunnostamista tästä. Erityinen huolenaihe kuitenkin oli, että tästä puuttu palasia tästä hellan levyn kannesta. Itse levyjä löytyy aika paljon vanhoja rakennusosia myyvistä liikkeistä, mutta tämä välipala, niin kutsuttu koiranluu, niin se oli pikkusen huolestuttavampi tapaus. Satuin kuitenkin käymään keväällä Perniössä ja siellä vierailtiin Maurin Makasiini-nimisessä tämmöisessä romu- ja vanhan tavaran liikkeessä, jossa oli paljon myöskin rakennusten varannosia. Siellä oli sekä hellanlevyjä että näitä koiranluita. Mauri siellä tunnisti heti Leino-lieden ja arveli, että tällainen koiranluu sopisi tähän meidän lieteen, joten katsotaanpas nyt sitten, oliko Mauri oikeassa. Kyllä vain. No niin, sitten vaan putsaamaan osia. Perustarvikkeet, mitä tarvitaan puuhellan putsauksessa, nämä on myöskin ihan sen hellan kannen vuosittaisessa huollossa hyviä. Teräsharja, niitä on useampia eri malleja. Teräsvilla, semmoisessa tavallisessa perushuollossa riittää jompikumpi näistä, eli teräsharjalla harjataan karkeimmat pois. Sitten liesi musta, ja tähän hellaan, koska tässä on sekä mustia että hopeanvärisiä osia, niin käytetään tällaista erikoismaalia. Tämä on silikooni-alumiinimaalia. Ennen vanhaa oli Horna-niminen maali, mutta nyt on jotakin muuta. Niin sillä voidaan hoitaa noita hopeanvärisiä osia. Sitten ei kun hommiin. Niin, tällainen lopputulos tästä nyt sitten tuli. Luukut on hieman ruosteessa, nuo kromatut, se oli vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, että maalataanko ne hopeamaalilla vai jättääkö ruosteiseksi ja kromatuksi, mutta sitten olisi pitänyt maalata kaikki luukut, joten jätimme sen nyt tällaiseksi.